Olin juuri ratkaisemassa herra Browningin pahaa murhaa, kun häntä tuli isketty kirveellä takaraivoon. Oli pidättämässä puutarhuria, koska hänellä ei ollut yhtään alibia, ja oli menossa sisälle kertomaan ihmiselle murhasta. Kun olin menossa, tapasin hovimestarin ja juttelin hänen kanssa, mitä hän teki murhailtana. Hovimestari sanoi olevansa kaverittansa kanssa, mutta muistin juuri, että herra Browningin vaimo oli kertonut, että hänellä ei ollut koskaan ollut kavereita, siksi olivat palkanneet hänet. Ja pidätin siksi hovimestaria. Etsivä heimosauria, miten voin auttaa? Jahas, onko rouva Gröning tapettu? No se on hienoa. Siis hienoa minulle, surullista teille. Sitä minä tarkoitin. Jaha. No otan tuon jutun erittäin mielelläni. Vai että on sekin eukko kuollut. Dinosaurio. Edgar. Jennifer, tulepas tänne. Dinosaurio. Jennifer Gröning. Mitäs täällä on tapahtunut? Vaimoni on murhattu. Myrkyllä. Anteeksi, minä katson erään asian. Mielenkiintoista. Ei murtojälkiä. Haluan kuulustella teitä molempia erikseen. Erik Gröning. Teillä vaimonne murhattiin 5. tammikuuta kello 4 yöllä. Missä olitte siihen aikaan? Nukuin omassa huoneessani. Voitteko todistaa sen? Nukun yleensä silmät kiinni. Teidän vaimollanne oli valtava omaisuus. Jos hän kuolisi, kuten hän teki, te saisitte valtavan perinnön. Ei niin? Suurin siltä valtavasta perinnöstä meni teidän palkkioonne. Minä ymmärrän. Minulla on aika iso taksa, verot, nähkäis ja viranomaiset ovat jo ovella ja ymmärrätte hirkkana miehenä. Joo, no minkälainen suhde teidän vaimollanne oli teidän lapsienne? Jennifer Gröning. Teidän äitipuolenne murhattiin 15. tammikuuta kello 4 yöllä. Missä olitte siihen aikaan? Kaverin luona. Niin myöhään, tyttölläkö saatiin 14. No, niinkö? Minkälainen suhde teillä oli äitiinne? Vihasin häntä. Todella paljonkin. Kyllä. Niin paljon, että olisit voinut murhata hänet? No en. Ja jos olisit murhannut, olisitte saanut ison perinnön. En. Ettekö? En tiedä. No Erik, näin miesten kesken. Tehän voisitte voinut murhata vaimolle, koska hänellä oli valtava perintö. Eikö niin? Älä pikappupuoli. Hän oli minulle todella rakas. En murhaisi hänettä edes 1 000 000 markasta. Ymmärrän. Saanen pienen hetken. Anteeksi. No, minulla on sinulle yksi kysymys. Murhasitteko vaimonne? Murhasitko vaimosi? Murhasitko vaimosi? Häh? Tuossa, murhasitko vaimosi? Häh? En murhasi vaimoani mistään rahasummasta, edes 1 miljardista markasta. No, nyt kerrokaa, näyttäkääpä kättenne. Sinä pakotit minut tähän. Tämä on kyllä Sheijan
parasta kuulustelua. Kerro Taina Sahto. Ei naisia saisi löytyä. Sodassa, rakkaudessa ja kuule maailman parhaassa kuulustelussa kaikki osallistu. No niin, nyt Sahto. No, äläs nyt. Tässä on keittiössä vanillimurra. Minä tuskin voitte häipyä. Löysin myrkkypullon kanssa. Kenen se on? Onkohan tämä se pullo, jolla tapoin rottia? Joku meistä tappoi Rova Grönenin ja minä selvitän sen. Sisään! Kukas penskatte sinä olet? Olen hovimestari. Ha, hovimestarit ovat aina syyllisiä. Minä pidätän sinut. Ei, kun minä tuon vain näitä Rova Grönin laseja. Hän ei tee mitään ilman niitä. Ota suksia kuusen